Heinen ensimmäistä maalia saatiin odottaa toiseen erään saakka. Ja sitten tulee ensimmäinen rangaistus, kun Leevi Lempäri kolataan siellä Tuto siniviivalla ja nyt näyttää käyvän kipeää. Lauri Heino rangaistus aitiona. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Sinne polvitaipeeseen Heinon taklaus kohdistuu ja täysin ansaittu rangaistus siitä Lauri Heinolle. Tuukko on edelleen avoinna. Joten katsotaan, mikä tässä on lopullinen tuomio. Myös kapteenit ovat kokoontuneet sitä tuomiota kuulemaan. Mikki Levo, Antti Järvelä siis joukkueiden kapteenit. Tässä nähdään vielä kertaalleen. Toivotaan, että Lempäri ei tuossa itseään sen pahemmin satuta ja pystyisi